Arvoisa yleisö, tervetuloa Ursan esitelmään. Aiheena meillä on tänään avaruuslaki. Siis Suomellahan on todella pitkä ja ansiokas avaruustoiminnan historia, mutta oma ensimmäinen avaruuslaite saatiin kiertoradalle vasta viime vuonna. Ja laki avaruustoiminnasta tuli voimaan 23.1. Suomi sai vihdoin oman kansallisen avaruuslain, joka on vieläpä suunniteltu tällaiseen moderniin avaruustoimintaan, joten nyt sen kun urku auki. Mutta millaisiin asioihin tämä avaruuslaki nyt käytännössä vaikuttaa? Ja jos sä haluaisit vaikka laukaista oman satelliitin tai raketin Suomesta, niin mitä pitäisi tehdä ja kehen ottaa yhteyttä? Muun muassa näistä asioista on tullut meille puhumaan työ- ja elinkeinoministeriöstä. Tämän lain parissakin työskennellyt lakimies Maija Lönnqvist. Tervetuloa. Kiitos. Hyvää iltaa munkin puolesta. Tervetuloa kuuntelemaan pientä esitystä laista avaruustoiminnasta. Mun nimi on tosiaan Maija Lönnqvist, niin kuin Anne tuossa kertoi. Tulen työ- ja elinkeinoministeriössä ja siellä vastaan avaruuspolitiikasta. Meillä on siellä pari henkilöä, jotka vastaavat avaruuspolitiikasta ja tai jotka työskentelevät avaruuspolitiikan kanssa. Ja meidät tunnetaan siellä yleisesti nimellä Space Girls, avaruustytöt. Ja viime vuonna meiltä oli 3 avaruustyttöä, jotka vastasivat tästä lain laatimisesta. Lakia meidän apuna oli työryhmä, jossa tätä kovasti keskusteltiin. Meillä oli erittäin hyvä työryhmä, siihen kuului henkilöitä laidasta laitaan, keskeisistä ministeriöistä, hallinnonaloilta, tutkimuslaitoksista ja yritystoiminnasta. Meillä oli oikeita avaruusprofessoreita, eli tekniikan tuntijoita. Meillä oli juristeja ja meillä oli kaupallisia henkilöitä. Ja voitte kuvitella, että meillä oli hyvin mielenkiintoisia keskusteluja, kun avaruusteknologian professorit yrittivät selittää meille juristeille, että miten mistäkin asiasta pitäisi säätää ja mitä mitäkin asia käytännössä tarkoittaa. Työryhmä toimi viime vuoden ja sai tosiaan aikaan lain avaruustoiminnasta, joka astui tammikuun loppupuolella voimaan. Ja samaan aikaan astui voimaan myös lakia täydentävä työ- ja elinkeinoministeriön asetus. Tässä kuva on AIS-AIN Oy:n kuva, ja sattumalta kävi niin, että sinä päivänä, kun presidentti vahvisti lain avaruustoiminnasta 12.1., niin lähti ensimmäinen suomalainen kaupallinen satelliitti, eli AIS-AIN X1, kiertoradalleen Intiasta. Eli hyvin sopivaan saumaan tämä meidän avaruuslaki nyt sitten sattui. Ja miksi kummassa nyt sitten lähdettiin laatimaan lakia avaruustoiminnasta? Niin kuin Anne tuossa kertoi, Suomi on ollut hyvin pitkään aktiivinen avaruusalalla, avaruustoiminnassa, tehnyt arvostettua tutkimusta, ollut mukana Euroopan avaruusjärjestön hankkeissa ja muissa yhteistyöhankkeissa, mutta ikiomat satelliitit on vielä puuttuneet. Mutta tosiaan viime vuonna laukaistiin ensimmäinen suomalainen satelliitti, Aalto-yliopiston Aalto 1, kesäkuussa 2017. Ja tosiaan, niin kuin kerroin, niin sitten tämä ensimmäinen kaupallinen satelliitti, AIS-AIN-nimisen yrityksen satelliitti X1, tammikuussa 2018. Ja tosiaan, kun tuli tieto nyt sitten siitä, että ensimmäisiä suomalaisia satelliitteja suunnitellaan lähetettäväksi kiertoradalle, niin todettiin ministeriössä, että ahaa, että itse asiassa Suomihan on sitoutunut tämmöisiin YK:n avaruussopimuksiin, jotka luo pohjan kansainväliselle avaruustoiminnalle yhteistyölle avaruudessa. Ja sieltä seuraa tiettyjä velvollisuuksia ja vastuita valtiolle. Muun muassa vastuu kaikesta avaruustoiminnasta, mitä kansallisesti harjoitetaan, ja myös velvollisuus valvoa sitä. Ja jotta sitten tämä vastuu ja valvonta ja muut velvollisuudet niin saadaan ulotettua näihin yksityisiin toimijoihin, niin todettiin, että siihen tarvitaan nyt sitten laki. Ei toki olla mitenkään ensimmäisiä avaruuslain laatijoita, niitä on useita jo. Tietysti
Yhdysvalloissa ollut pitkään ja itse asiassa maailman vanhin, tai onkohan se nyt toisiksi vanhin avaruuslaki on Norjalla vuodelta, tai se on jostain 60-luvun alkupuolelta muistaakseni. Mutta Euroopassa on useilla mailla jo avaruuslakeja. Viimeisimpinä on Tanska ja Itävalta säätäneet 2010-luvun jälkeen lait, ehkä hyvin samantyyppiset avaruustoiminnan harjoittajat kuin Suomi. Sen lisäksi Iso-Britannialla, Hollannilla, Belgialla, Ranskalla on avaruuslait ja Italialla, Espanjalla ja Saksalla muun muassa on omia tai erilaisia avaruustoimintaan liittyviä säännöksiä useassa eri laissa, mutta ei varsinaista avaruuslakia. Eli meillä oli ihan hyviä esimerkkejä ja käytiin aika kattava kierros Euroopassa. Käytiin tutustumassa eri maiden avaruuslakeihin ja käytäntöihin. Tuorein avaruuslaki-esimerkki meillä olisi ollut Uudessa-Seelannissa, mutta sinne ei sitten viitsitty lähteä tai saatu lupaa. Olisi tietysti mielellään menty. Mutta lain tavoitteena oli tämmöinen ennustettava ja oikeudellisesti selkeä toimintaympäristö, eli luodaan puitteet sille, mitä satelliitti- tai muun avaruustoiminnan harjoittaja saa tehdä, mitkä on hänen vastuunsa ja velvollisuutensa. Luotiin lupamenettely, rekisteröintimenettely ja näiden edellytykset ja säädettiin vastuista ja valvonnasta. Tarkoitus ei ollut kuitenkaan laatia mitään valtavaa byrokraattista pakettia, vaan lähteä siitä, että suhtaudutaan avaruustoimintaan aina positiivisesti, myönteisesti ja joustavasti, eikä aseteta tarpeettomia rajoituksia niin kauan, kun pystytään varmistamaan se, että toiminta on turvallista. Turvallista ja sitä hoidetaan asianmukaisesti ja että sille voidaan lupa myöntää. Ja niin kuin mä kerroin, niin tässä tämä perustuu kansainväliseen yhteistyöhön. Ja tärkein yhteistyöelin on YK:n alainen COPUOS, avaruuden rauhanomaisen käytön komitea, jonka pääpaikka on Viinissä. Ja COPUOSin tehtävä on edistää avaruuden rauhanomaista käyttöä, tutkimusta ja erityisesti näitä oikeudellisten kysymysten ratkaisuja. Ja COPUOSissa on valmisteltu kaikki YK:n avaruussopimukset ja niitä täydentävät erilaiset periaatejulistukset ja muut vähän alemman asteiset säädökset. COPUOSissa on 87 jäsenvaltiota. Suomi on liittymässä vasta. Tosiaan nyt kun tämä avaruustoiminta ja erityisesti osallistuminen näihin oikeudellisten puitteiden laatimisen on tullut ajankohtaisemmaksi, niin nyt ollaan sitten siinä prosessissa, että tänä vuonna on toimitettu jo jäsenhakemus ja toivottavasti yleiskokouksessa sitten jäsenyys myönnetään. Tässä on kuva COPUOSin istunnosta viime keväältä. Oltiin siellä kuuntelemassa tarkkailijoina arvioimassa, että kannattaako komiteaan liittyä. Se oli hyvin mielenkiintoinen, hyvin diplomaattinen, melkein meditatiivinen kokous, jossa kaikilla oli hyvin valmistellut lausumat ja asiat etenivät hitaasti, mutta varmasti. Ja siellä oli tosiaan agendalla asioita, joista oli keskusteltu viimeiset 50 vuotta siitä asti, kun COPUOS oli perustettu. Muun muassa, mistä avaruus alkaa. Tästä käytiin edelleen keskustelua. Eikä tullut tässä kokouksessa vielä ratkaisua. YK:n avaruussopimuksia on 5. Näistä tärkein on avaruuden yleissopimus. Se on vuodelta 1967. Sitä täydentää astronauttisopimus, eli sopimus astronauttien pelastamisesta ja palauttamisesta omaan valtionsa. Itse asiassa avaruuslentäjien toki, koska tämä kattaa myös astronautit ja kosmonautit ja muut. Vastuusopimus, joka koskee vahinkojen korvaamista. Rekisteröintisopimus, jossa säädetään avaruusesineiden rekisteröinnistä.
ja kuusopimus, jossa sitten on säädetty kuun ja muiden taivaan kappaleiden käytöstä ja tutkimuksesta. Näistä tämä avaruuden yleissopimus on tietenkin kaikkein tärkein. Siihen kuuluu pitkälti yli 100 valtiota, ja se on pitkälti tämmöistä yleisesti sovellettavaa kansainvälistä oikeutta myös niihin, jotka eivät ole sen sopimusosapuolia. Eli se on tämmöisiä yleisesti hyväksyttäjä avaruuden käytön periaatteita. Astronauttisopimuksessa on myös melkein 100 allekirjoittajaa, ja vastuu- ja rekisteröintisopimuksissa 60. Kuusopimus on sitten jäänyt vähän vähemmälle huomiolle. Se on tehty viimeisenä, ja siinä on vain parikymmentä osapuolta. Mutta kuusopimuksen arvo saattaa olla nousemassa, tai ainakin kiinnostus siihen on kasvanut sitä mukaan, kun kiinnostus hyödyntää noita asteroidien ja mahdollisesti kuun mineraaleja on kasvanut. Ja Suomi on näistä jäsenenä tai osapuolena kaikissa muissa paitsi kuusopimuksessa. Rekisteröintisopimukseen liityttiin nyt tänä vuonna tuon lain yhteydessä. Avaruuden yleissopimus. Mä valitsin tähän kuvaksi mun poikani Lego-ukkoja, Darth Vader ja muut Star Wars-kaverit. Ja ihan siitä syystä, että ne on hyvä esimerkki toiminnasta, joka ei täytä avaruuden yleissopimuksen säännöksiä. Eli avaruuden yleissopimus lähtee tosiaan siitä, että avaruutta saa käyttää ainoastaan rauhanomaisiin tarkoituksiin. Kaikille täytyy taata vapaa ja tasapuolinen pääsy avaruuteen, eli sitä ei saa millään tavalla rajoittaa, eikä mikään valtio voi julistaa mitään avaruuden osia tai alueita omaksi alueekseen. Sitä ei voi vallata, tai sitä ei voi muulla tavoin ilmoittaa omakseen. Joten erilaiset kampanjat, joissa myydään palasia tähdistä, niin eivät myöskään ottaa avaruuden yleissopimuksen mukaisia. Yleissopimuksessa todetaan nimenomaisesti, että avaruuteen kiertoradoille tai millekään taivaankappaleelle niin ei saa asettaa ydinaseita tai muita joukkotuhoaseita. Ja samoin siellä ei saa pitää mitään tai sinne ei saa rakentaa sotilastukikohtia, tehdä asekokeita tai järjestää sotaharjoituksia. Eli tosiaan lähdetään tästä rauhanomaisuudesta ja kaikille vapaasta pääsystä. Sitten yleissopimuksessa on myös muita periaatteita, joita sitten nämä muut avaruussopimukset täydentää. Näistä tärkeä on valtion vastuu avaruustoiminnasta. Valtio tosiaan vastaa kaikesta alueellaan tai kansalaistensa harjoittamasta avaruustoiminnasta, olipa se sitten valtion omaa julkista avaruustoimintaa tai sitten yksityisten toimijoiden harjoittamaa. Ja jos sitten yksityisiä avaruustoimijoita on, niin niille täytyy myöntää, niiltä edellytetään valtion lupaa. Samoin valtiolla on vastuu tai velvollisuus valvoa tätä yksityisten avaruustoimijoiden avaruustoimintaa. Avaruussopimuksessa säädetään myös siitä, että valtio vastaa kaikista vahingoista, mitä mahdollisesti avaruudesta tai avaruuteen lähetetyt esineet aiheuttaa kolmansille. Eli nyt jos Aalto ykkönen putoaa, tai sanotaan, että se ei taida maahan asti pystyä putoamaan, mutta jos se törmää ISS:ään, aiheuttaa vahinkoa, niin ensisijaisena vastuullisena on Suomen valtio. Eli sieltä voi se valtio, jonka osaa ISS:stä satelliitti vaurioitti, niin voi tulla Suomelta vaatimaan korvauksia sitten näistä vahingoista. Ja tämä on yksi hyvin tärkeä syy sille, että minkä takia tämä laki avaruustoiminnasta tehtiin, eli tämä vahingonkorvausvastuu siirretään sinne toiminnan harjoittajalle. Avaruusesineiden rekisteröinti on yksi hyvin tärkeistä periaatteista, mitä nämä avaruussopimukset säätää. Eli sillä määrätään, että kaikki avaruusesineet, joita kiertoradoille lähetetään, niin on merkittävä kansalliseen rekisteriin ja myös YK-rekisteriin. Ihan sen takia, että tiedetään ja pystytään seuraamaan, että mitä kaikkia
esineitä siellä kiertoradoilla on ja kelle ne kuuluu. Sen lisäksi lähdetään yhteistyöstä. Tosiaan avaruutta käytetään yhdessä kaikkien hyödyksi. On erilaisia julistuksia, joilla halutaan edistää erityisesti näiden, niin kuin, ei niin kehittyneiden maiden pääsyä avaruuteen, jotta kaikki maat maailmassa voisi hyötyä avaruuden käytöstä ja tutkimuksesta. Ja samoin on periaatteet avunannosta, eli jos jonkun valtion avaruuslentäjät tai avaruusesineet joutuu pulaan avaruudessa, niin niihin muilla valtioilla on velvollisuus antaa sitten apua tarpeen tai mahdollisuuksensa mukaan. Ja sen lisäksi avaruusympäristöä tulee suojella saastumiselta ja tietenkin vastaavasti välttää sitä, että avaruudesta tulee jotain vieraita vaikutuksia maahan. No niin, mihin lakia sitten sovelletaan, tätä Suomen lakia? No sitä sovelletaan avaruustoimintaan ja ensin tietysti pitäisi määritellä, että mitä tällä avaruudella nyt sitten tarkoitetaan. Ja me mentiin helpoimman kautta ja jätettiin tämä auki, eli ei määritelty lainsäädännössä sitä, että mistä kohtaa avaruus alkaa. Ja siihen oli monta syytä. Yksi tärkeimmistä oli tietenkin se, että ei ole kansainvälisesti sovittua määritelmää siitä, että mistä avaruus alkaa. Tämä on tosiaan se yksi keskusteluaihe, josta on siellä YK-komiteassa keskusteltu yli 50 vuotta. Osa valtioista on sitä mieltä, että sitä ei tarvitsekaan määritellä. Tähän asti on pärjätty ihan hyvin. Osa valtioista on sitä mieltä, että pitäisi määritellä, mistä avaruus alkaa kansainvälisesti, niin että kaikilla olisi samat säännöt. Ja tällä on merkitystä erityisesti suhteessa ilmailuoikeuteen, eli ilmailuoikeudessa, tai missä vaiheessa ne menee niin kuin päällekkäin. Tällä hetkellä sillä ei ehkä ole niin merkittävää, niin suurta merkitystä teknisesti. Lentokoneet on varsin alhaalla, satelliitit on varsin ylhäällä, mutta jatkossa kun tekniikka kehittyy ja tulee tämmöisiä korkeammissa korkeuksissa ilmakehässä olevia laitteita, niin saattaa olla, että sitten tulee kysymys, että onko se nyt ilmailuoikeuden vai avaruusoikeuden alasta. Mutta tässä tapauksessa Suomessa päätettiin odottaa sitä, että saadaan tälle kansainvälisesti joku kaikkia sitova määritelmä, eikä laitettu lakiin omaa. Esimerkiksi Tanska on määritellyt soveltamisalan omalle avaruuslailleen niin, että avaruus alkaa 100 kilometristä maan pinnalta. Ja tosiaan tyypillisesti todetaan, että avaruus alkaa noin 100-110 kilometrin korkeudessa, kun satelliitit alkaa pysyä kiertoradoilla, tai kun ilmakehän nostovoima loppuu, tai about 80-100 kilometrin korkeudessa, kun avaruussäästä tulee merkittävämpää kuin ilmakehässä vallitsevasta säästä. Mutta tämä on kysymys, joka on siis edelleen auki. Katsotaan, mitä pari viikon päästä olevassa Kopuosin istunnossa tällä kertaa keskustellaan, ja eteneekö asia edelleenkään mihinkään. Tässä kyllä YK on avaruusvirasto ja sitten ilmailujärjestö tekee yhteistyötä, eli pyritään edistämään asiaa ja löytämään tälle molempia sekä ilmailu- että avaruusalaa palveleva ratkaisu. No mikä sitten on avaruusesine? Avaruusesine on lain mukaan mikä tahansa avaruuteen lähetetty esine. Tosiaan esine eli ihmisen valmistama. Esimerkiksi satelliitit, mitä nämä suomalaiset on, kantoraketit, joilla avaruuteen viedään tavaraa, satelliitteja ja muuta, luotaimet, joilla avaruutta tutkitaan. Tässä kuvassa on ESAn Pepi Colombo, joka ei ole kyllä vielä lähdössä, mutta joka tapauksessa kuva siitä, tai suunnitelmakuva. Mutta sen lisäksi nythän on avaruuteen lähetetty jo auto. Teslan lähetti SpaceX tai Elon Musk testatessaan tätä Falcon Heavyä kuukausi takaperin
Ja myös tällainen avaruuteen lähetetty auto on avaruusesine. Ja on kuullut huhua, että suomalaiset on pohtinut, että voiko avaruuteen lähettää saunan, esimerkiksi viime vuoden juhlavuoden kunniaksi. Tätä ei onneksi vielä tehty, mutta tosiaan sekin olisi sitten avaruusesine. Ja sitä jouduttaisiin säätelemään tämän nykylain mukaisesti. Ja tosiaan nämä ensimmäiset suomalaiset satelliitit on pieniä, kubesatelliitteja. Itse asiassa mäpä se on kirjoittanut tähän väärin. Ensimmäinen suomalainen satelliitti oli kubesatelliitti, mutta itse asiassa ISAN satelliitti on vähän isompi, vaikkakin on pieni. Mutta nämä kubesatelliitit on tämmöisiä standardikokoisia, standardimuotoisia, 10 × 10 × 10 sentin kokoisia kuutioita, joita voidaan sitten yhdistää. Mutta siis todella maitopurkkia pienempiä, joilla sitten kuitenkin pystytään jo tekemään varsin paljon tutkimusta ja muuta. No mitä sitten on avaruustoiminta? Avaruustoiminta on avaruusesineen lähettäminen avaruuteen, eli tosiaan laukaisut kantoraketilla ja myös toki laukaisun hankkiminen. Samoin avaruusesineen operointi avaruudessa, eli sen ohjaaminen, sen päälle tai pois päältä pistäminen. Yhteydenpito siihen, ohjaaminen toiselle kiertoradalle. Ja samoin sitten avaruusesineen palauttaminen maahan tai ilmakehään ja myös sen itsenäinen palaaminen. Tosiaan Suomesta ei vielä lähetetä avaruusesineitä itse. Suomella ei ole laukaisukapasiteettia tai laukaisujärjestelmiä, joten käytännössä tämä laki soveltuu toimintaan, jossa suomalainen toiminnanharjoittaja hankkii laukaisun ulkomailta ja sitten operoi satelliittia itse Suomesta. Ja lakia sovelletaan silloin, jos haluat lähettää avaruusesineen, satelliitin tai muun Suomen alueelta. No, tämä ei ole vielä mahdollista. Samoin, jos haluat lähettää sen suomalaiselta laivalta tai lentokoneesta, no näitäkään ei vielä ole. Mutta mahdollisesti teknologia kehittyy niin, että jossain vaiheessa näitä nähdään ja laissa on nyt varauduttu jo sitten siihen, että Suomessakin jossain vaiheessa on laukaisujärjestelmiä. Muun muassa Ruotsi ja Norjahan suunnittelee jo piensatelliittien laukaisuja omalta maaltaan pohjoisesta. Samoin lakia sovelletaan, jos haluat lähettää satelliitin, mutta ostat laukaisun ulkomailta. Tyypillisesti tai laukaisun tarjoajia on tietysti Yhdysvalloissa, myös Intiassa, Venäjällä ja Ranskalla. Samoin jos haluat hankkia jo kiertoradalla olevan satelliitin, niin tämä lainsäädäntö sopii, edes soveltuu. Ja kun operoit satelliittia kiertoradalla tai palautat satelliittisi tai kun se palaa ilmakehään. No sitten mitä velvoitteita tässä laissa nyt sitten asetettiin mahdollisille toiminnanharjoittajille, eli niille, jotka haluaa operoida satelliittia, tai ehkä joskus tulevaisuudessa operoida täällä laukaisujärjestelmää. No kaikkein tärkein velvoite on, että on haettava lupaa avaruustoimintaan luvanvarasta, ja lupaviranomaisena toimii työ- ja elinkeinoministeriö. Ja lupa on haettava 6 kuukautta ennen avaruusesineen laukaisua, mutta mielellään keskustellaan asiasta jo aikaisemmin. Ja mietitään sitä, että mitä lupahakemuksessa tulee kertoa ja ylipäänsä sitä, että onko toiminta luvan varasta. Esimerkiksi jos kyse on jonkun tutkimuslaitteen operoinnista jonkun toisen satelliitissa, niin tällainen ei ole luvan varasta, mutta että jos sitten on oma satelliitti, joka sinne lähetetään, niin siihen tosiaan pitää se lupa hakea. Ja hakemuksessa pitää kuvata toiminnan tekniset yksityiskohdat ja taloudelliset ja muut resurssit. Eli arvioidaan sitä, että onko tällä toiminnan harjoittajalla, tai onko tämä toiminta ylipäänsä teknisesti järkevää. Onko se kestävää, kestääkö se teknisesti avaruudessa, onko se järkevällä kiertoradalla.
saadaanko sieltä niitä asioita, mitä sillä tavoitellaan. Samoin sitten on kuitenkin taloudellisesti aika kallista edelleen, vaikka laukaisukustannukset ja operointikustannukset ja myös satelliitteen rakentamisen kustannukset on tullut tosi paljon alaspäin, niin arvioidaan myös sitä taloudellista kantokykyä. Ja tähän tosiaan voi liittyä myös suuria vastuita, jos tosiaan satelliitti vaurioittaa toista satelliittia tai jos tapahtuu jotain muita vahinkoja, niin sitten myös sitä taloudellista kantokykyä pitää arvioida. No, erityisen tärkeää on arvioida toiminnan riskejä kaikissa vaiheissa, eli laukaisusta kiertoradalle. Onko riski, että laukaisussa tapahtuu jotain? Onko laukaisun tarjoajalla minkälainen laukaisuhistoria? Onko syytä arvioida, että teknologia on niin uutta, että tässä vaiheessa on vähän riskiä lähteä tällaisella laukaisimella sitä sinne avaruuteen viemään? Ja samoin sit siirtyminen kiertoradalle, operointi siellä. Onko törmäysriskejä, onko se kiertoradalla, joka on kovin täynnä? Onko se satelliitti ohjattavissa? Voiko se väistää? Voiko se muuttaa kiertorataansa? Ja samoin sit arvioidaan sitä, että palaako se ilmakehässä vai tuleeko se maahan asti. Milloin siitä voi tulla sit riski siitä, että syntyy vahinkoja sen palatessa maahan. Sen lisäksi arvioidaan avaruustoiminnan tarkoitusta ja sitä, että mihin saatua dataa käytetään esimerkiksi. Eli jos tarkoitus on vaikkapa myydä dataa valtiolle, joka käy sotaa toista valtiota kohtaan, niin tämä esimerkiksi ei ole sallittua ja joudutaan sitä sitten toteamaan, että tällaiseen toimintaan ei voida lupaa myöntää. Ja sitten erityisen tärkeää on sitten arvioida sitä, että miten pystytään välttämään avaruusromua, miten voidaan välttää haitallisia ympäristövaikutuksia. Ja samoin on sitten velvollisuus hakea viestintävirastoista radiotaajuusluvat ja tarvittaessa vientiluvat ulkoministeriöstä. No sitten, niin kuin mä jo sanoin, niin yksi tärkeistä tavoitteista, mikä tällä lailla oli, niin oli säätää tästä toiminnanharjoittajan vastuusta. Tosiaan tunne vastuusi, eli ota vastuu avaruustoiminnasta, jos jotain vahinkoa aiheutuu ja valtio joutuu niitä kustannuksia vahingonkorvauksia korvaamaan, niin valtiolla on takautumisoikeus toiminnanharjoittajalta. Eli valtio voi sitten hakea toiminnanharjoittajalta ne korvaukset takaisin, joita se on vahingon kärsijälle joutunut vastaamaan. Ja meidän työryhmätyössä keskusteltiin hyvin paljon ja hyvin pitkään, ja tässä keskustellaan myös kansainvälisesti, että mikä on sitten tarve sille, että pitäisi vakuuttaa tämä toiminta siltä varalta, että tapahtuu kolmansille osapuolille vahinkoja. Ja meidän laissa päädyttiin nyt siihen, että lähtökohtana on se, että itse asiassa tässä tuli aika monimutkainen vakuutuspykälä, mutta joka tapauksessa lähtökohtana on se, että aina täytyy vakuuttaa laukaisuvaihe, koska tämä on kaikkein riskipitoisin vaihe avaruustoiminnassa, eli se vaihe, kun kantoraketti lähtee ja satelliitti viedään sinne avaruuteen ja sitten loppujen lopuksi se päätyy kiertoradalle. Tässä voi tapahtua vahinkoja maassa, jos laukaisu epäonnistuu, tai sitten voi tapahtua vahinkoja kiertoradalla, jos sitten se asettuminen sinne omalle kiertoradalle menee puihin. Ja yleensä laukaisun tarjoajan vakuutus kattaa tämän, eli laukaisun tarjoaja vastaa siitä, että jos laukaisussa jotain vahinkoja sattuu, niin ne korvataan sitten sen vakuutuksesta. No sitten kiertoradalla on vakuutettava toiminta, jos törmäysriski on riittävän suuri, yli 1 000:sta. Ja samoin, jos on todennäköistä, että avaruusesine päätyy maahan saakka, niin silloin myös vaaditaan tätä paluuvaihetta varten vakuutus. Mutta tämä vakuutusasia on tosiaan sellainen, on hyvin kalliita vakuutuksia. Ja nyt tässä vaiheessa
ja riskit on hyvin pieniä, joten tässä vaiheessa, kun tätä avaruustoimintaa pystytään harjoittamaan yhä pienemmillä kustannuksilla, niin halutaan, että toiminnan harjoittajille ei aiheutuisi tarpeettomasti velvoitetta ottaa vakuutus ja sitä kautta suurempia kustannuksia. Eli tosiaan arvioidaan vakuutustarvetta sen perusteella, että mikä on riski eri avaruustoiminnan vaiheessa. No sitten on myös muita velvoitteita, mistä tässä laissa on säädetty. Mä puhun vähän lisää tuosta avaruusromusta ja rekisteristä. Sen lisäksi on varmistettava avaruustoiminnan turvallisuus kaikissa vaiheissa. Ja lakiin otettiin myös pykälä siitä, että tai säännös siitä, että jos avaruusesine sitten lähetetään täältä Suomen maaperältä, niin täytyy varmistaa myös ilmatilan turvallisuus, eli että siitä ei ole vaaraa lentoliikenteelle. Mutta erityisesti tässä nyt tällä hetkellä puhutaan turvallisuudesta siellä kiertoradalla, että on arvioitu ne törmäysriskit ja huolehditaan siitä, että avaruusesine pysyy omalla radallaan. Sen lisäksi on kielletty, jos halutaan siirtää avaruustoiminta toiselle, siihen vaaditaan TEMin lupa etukäteen ja silloin arvioidaan näitä samoja asioita, riskejä, toiminnan harjoittajan taloudellisia edellytyksiä, avaruustoiminnan tavoitetta ja avaruusromukysymyksiä ihan samalla lailla kuin silloin, kun myönnetään sitä alkuperäistä lupaa. Ja sitten on useampi pykälä tästä valvonnasta. Eli avaruustoiminnan harjoittajalla on tiedonantovelvollisuus TEMille kaikista muutoksista. Sen lisäksi toivotaan vuosittaista raporttia avaruustoiminnan tilasta. Tämä on vähän tämmöinen terveystarkastus, miten menee tällä hetkellä. Onko toiminta ollut tavoitellun mukaista, onko ollut törmäysuhkia, törmäysvaroituksia. Toimiiko kaikki, onko saatu niitä tuloksia, mitä odotettiin. Ja säädettiin ihan oma rikosnimikekin, avaruustoimintarikkomus. Jos rikkoo lainsäännöksiä, niin voidaan tuomita sakkoon. Sen lisäksi, jos ei noudata lainsäännöksiä, niin lupa voidaan perua tai sitä voidaan muuttaa. Tässä on Suomen avaruusesineen rekisteri. Mä en tiedä, näkyykö se siellä. Siellä on 2 satelliittia. Ei näy. Joo. Eipä sitä taida saada. Valitettavasti, anteeksi. Mä en yhtään ajatellut, että se jää noin pieneksi. No joo. Kaikista avaruusesineistä tosiaan toimitetaan perustiedot TEMin ylläpitämään rekisteriin. Siellä on sen avaruusesineen nimi. Aalto 1 on siellä ensimmäisenä toiminnan harjoittajan nimi, Aalto-yliopisto. Ja sen lisäksi tiettyjä perustietoja, muun muassa lähettäjävaltio, joka on Suomi. Sen takia, että suomalainen toiminnanharjoittaja on tästä vastuussa. Ja sen lisäksi Intia, koska se on varsinaisesti Intiasta lähetetty. Sen lisäksi tässä kerrotaan laukaisuaika ja laukaisupaikka. Kuvataan avaruusesineen yleinen tarkoitus, joka esimerkiksi tuossa Aalto 1 tapauksessa on, että se on tämmöinen koulutussatelliitti tai opiskelijasatelliittiprojekti, jolla demonstroidaan tiettyjä hyötykuormia. Siinä on muun muassa kamera. Sen lisäksi siinä on tämmöinen, onkohan tämä nyt? No, mä en muista, se on ehkä plasmajarru muistaakseni, mutta joka tapauksessa sellainen suomalainen keksintö, jolla voidaan edistää sitä, että satelliitti poistuu nopeammin kiertoradaltaan, eli se saadaan nopeammin ilmakehään, millä vähennetään romun määrää. Sen lisäksi tässä kerrotaan perustiedot
avaruusesineen sijainnista, eri kiertorata, sen kaltevuus ja samoin sen kiertoradan etä- ja lähipiste. Ja jokaisella avaruusesineellä, joka merkitään rekisteriin, on myös oma kansallinen tunnuksensa. Ja nämä samat tiedot ilmoitetaan myös YK:lle. YK pitää tämmöistä kansainvälistä rekisteriä, joka on myös julkinen. Eli tämä tosiaan tämä meidän oma rekisteri löytyy tuolta TEMin sivuilta. Ja YK:lla on sitten oma rekisterinsä, josta sitten löytyy kansainvälisesti varsin kattavasti kaikki satelliitit, jotka on kiertoradoille lähetetty. Ja sitten muutama sana avaruusromusta. Tässä on tiettyä tilastotietoa, ESAn tarjoamaa tilastotietoa. Tosiaan tällä hetkellä on 1200 toimivaa satelliittia ja 4300 satelliittia edelleen kiertoradalla. Sen lisäksi on erilaista romua, jota pystytään säännöllisesti seuraamaan ja havainnoimaan yli 23 000. Ja sen lisäksi 750 000 yli sentin kokoista objektia, jotka siellä kiertoradalla kiertäessään ja mahdollisesti törmätessään satelliitteihin tai muihin avaruudessa oleviin avaruusesineihin, niin voi aiheuttaa hyvinkin suurta vahinkoa sillä vauhdilla, kun ne siellä kiertää. Ja erityisesti tässä meidän laissa haluttiin kiinnittää huomiota avaruuden kestävään käyttöön. Tämä turvallisuus on yksi osa sitä. Sen lisäksi ympäristövaikutusten, haitallisten ympäristövaikutusten minimointi ja arviointi etukäteen. Ja sen lisäksi on säännökset siitä, että miten avaruusromua tulee välttää tai vähentää. Avaruusromusta on useita kansainvälisiä ohjeita, joissa annetaan säännöksiä siitä, että tiettyjä teknisiä edellytyksiä, määräaikoja sille, miten romu pitää poistaa kiertoradalta. Ja näiden pohjalta on myös laadittu tähän Suomen kansalliseen lakiin niin ne pääperiaatteet siitä, että miten tätä romuongelmaa pyritään vähentämään. Ja tosiaan, kun sen satelliitin sinne kiertoradalle lähettää, niin pitää jo alusta asti pyrkiä siihen, että se avaruusesine tai se satelliitti siellä kestää avaruutta, eli se avaruuden säteilyä ja muuta. Eli sitä pitää testata sillä tavalla, että varmistetaan se, että se kestää, siitä ei irtoa osia, se ei räjähdä. Samoin pitää varmistaa tosiaan se, että se on kiertoradalla, jossa se ei törmää lähtökohtaisesti muihin satelliitteihin, koska törmäyksestä syntyy tietysti edelleen hirvittävä määrä uutta romua, joka sitten taas saattaa törmätä muihin satelliitteihin. Eli siitä tulee tällainen Sen lisäksi säädetään siitä, että avaruusesine, jonka tehtävä on päättynyt, eli se ei enää tutki tai kuvaa tai tee mitään muutakaan, niin se poistetaan kiertoradalta joko ilmakehään tai sitten vähemmän käytetylle kiertoradalle, jossa se ei häiritse muuta avaruustoimintaan 25 vuoden kuluessa siitä, kun se tehtävä on päättynyt. No, mulla oli muutama kysymys. Tämä on vähän nyt kertausta tuosta, mitä äsken jo puhuttiin. Eli mitä jos haluan lähettää kiertoradalle satelliitin? Jos olen suomalainen toiminnanharjoittaja ja haluan nyt lähettää kiertoradalle satelliitin, ostan Intiasta laukaisun, niin mitä sitten pitäisi tehdä? No, pitää olla yhteydessä TEMiin ennen laukaisua, 6 kuukautta ennen. Ja tosiaan varmistaa erityisesti se, että on ne tekniset edellytykset, että se toiminta on turvallista, riskit on arvioitu, että rahoitus on kunnossa. Ja myös se, että se laukaisu, vaikka se ostetaan sieltä
ulkopuolelta, ulkomailta, niin että se toteutetaan turvallisesti ja että se on vakuutettu. Ja Suomen ulkopoliittiset intressit, miten ne tähän liittyy? No, ne liittyy erityisesti siihen datan käyttöön. Eli käyttö, tämän avaruusesineen käyttö ei saa olla ristiriidassa Suomen ulkopoliittisten intressien kautta, ei saa välittää tätä dataa tarkoituksiin, joka ei ole hyväksyttävää Suomen lain ja kansainvälisten velvoitteiden mukaisesti. Samoin pitää ilmoittaa satelliittirekisteriin ja muistaa se vuosiraportointi. No, sitten oli kysymys, että mitä jos nyt haluaisin laukaista Suomesta raketin? Haluaisin olla Elon Musk ja tehdä oman rakettijärjestelmäni. Periaatteessa tämäkin huomioitiin, kun laadittiin meidän lakia, tai laadittiin tätä kansallista lakia, mutta toki tunnistettiin se, että tällä hetkellä tämä ei ole teknisesti mahdollista, ei ehkä voida täysin varautua siihen, että mitä kaikkia vaaditaan sen varmistamiseen, että laukaisutoiminta on täysin hyväksyttävää. Mutta periaatteessa tällä nykyiselläkin lailla pystytään luvittamaan laukaisutoiminta, jos tekniikka sitten kehittyy niin paljon, että laukaisutoimintaa Suomesta halutaan tai voidaan alkaa harjoittaa. Ja tässä samoin varmista ne tekniset edellytykset, varmista turvallisuus, erityisesti tässä se turvallisuus, koska laukaisutoiminta on kuitenkin vaarallisempaa kuin sen satelliitin operointi siellä kiertoradalla. Samoin rahoitus, tämä on huomattavasti kalliimpaa. Ja tässä tulee sitten tämä kysymys tästä ilmatilasta. Eli jos Suomesta laukaistaan raketti, niin se todennäköisesti menee jonkun naapurimaan ilmatilan halki. Ja silloin siihen pitää olla sen naapurimaan hyväksyntä. Ja samoin, jos sitten haluaa harjoittaa laukaisutoimintaa, niin vakuutukset pitää olla kunnossa. Ja itse asiassa palaan vielä tuohon ilmatilaan. Pitää myös varmistaa se, että kun se laukaisu lähtee Suomesta tai täältä maasta, ettei se aiheuta vaaraa lentoliikenteelle. Eli täytyy luoda sille se turvallinen slotti, mistä tämä raketti pääsee menemään. Ja ympäristövaikutukset on erityisen tärkeät tässä raketin laukaisutilanteessa, koska laukaisuinfran ja erityisesti toi polttoaineet ja muut, mitä tässä käytetään, niin saattaa aiheuttaa haitallisia ympäristövaikutuksia. No, sitten oli vielä kolmas kysymys. Mitä sitten, jos haluan perustaa avaruuteen kaivoksen? No, tämä jätettiin nyt kyllä auki. Pohdittiin tätä työryhmässä, että pitäisikö meidän ottaa jollakin tavalla kantaa Suomen laissa jo siihen, että jos sitten halutaan kaivannaistoimintaa avaruudessa harjoittaa, niin voidaanko siihen antaa lupa. Mutta todettiin, että tämä on nyt kansainvälisesti vielä täysin auki. Tässä mielipiteet on erilaiset. Toiset on sitä mieltä, että avaruuden yleissopimus ja nämä muut YK:n avaruussopimukset ei salli avaruuden tätä kaivostoimintaa. Toiset taas on sitä mieltä, että kyllä se sallii, kunhan sitä paikkaa ei vallata niin, että sinne ei kukaan muu sitten pääse. Mutta tämä kysymys on auki ja tämä on nyt myös yksi asia, josta keskustellaan siellä YK:n kopuoskomiteassa. Toivottavasti ei seuraavaa 50 vuotta, ehkä tekniikka kehittyy niin paljon nopeammin, että tähän tarvitaan ratkaisuja paljon aikaisemmin. Mutta todennäköisesti tämä on sellainen kysymys, joka vaatii sitten kansainvälistä lainsäädäntöä, jotta kaikilla on nämä samat puitteet toiminnalle. Mutta tällä hetkellä Yhdysvalloilla ja Luxemburgilla on sallivaa lainsäädäntöä, joka tosiaan sallii kaivostoiminnan avaruudessa. Toki se ei teknisesti ole vielä mahdollista, mutta sitä kuitenkin näiden maiden tuella kovasti kehitetään. Viimeisenä
meitä kaikkia koskee tämä. Nämä edelliset oli ehkä, jos haluat nyt lähettää satelliitin. Mutta tässä avaruuslaissa on pykälä, jossa todetaan, että jos löydät avaruusesineen, niin sitä ei saa omatoimisesti siirtää, vaan siitä pitää ilmoittaa poliisille, puolustusvoimille tai rajavartiolaitokselle, jotka tulee sitten siirtämään sen. Ja tämä on tämmöinen historiallinen tuulahdus tässä upouudessa laissa. Tämä periytyy vuoden 70-luvulta peräisin olevasta laista, jonka nimi oli laki avaruuslentäjien pelastamisesta ja palauttamisesta ja avaruusesineiden palauttamisesta. Ja sen osalta todettiin, että ne pelastamispykälät sisältyy jo tällaisenaan tai nykyisellään muihin pelastusalaa koskeviin lainsäädäntöihin, mutta sitten meille jäi vielä tämä pykälä avaruusesineistä, että jos sellainen putoaa Suomen maaperälle ja sen löydätte, niin tosiaan siihen ei pitäisi koskea ilman lupaa. Ja toki jos se tulee talon läpi tai päähän, niin sitten lähdetään prosessiin sitä lähettäjävaltiota vastaan hakemaan korvauksia. Mitä sitten seuraavaksi? Meidän laki on nyt laadittu nykyteknologian pohjalta tai ajatellen nykyistä kehitystä. Siinä on otettu huomioon pienet satelliitit ja nämä uudet avaruustoimijat, mutta se ei varmaankaan nyt jää sitten tähän. Ja Space 4.0, New Space Economy, viittaa nimenomaan tähän kaupallisten toimijoiden, startuppien lisääntymiseen, jossa tyypillistä on se, että satelliitit on pieniä, pienenee entisestään, laukaisukustannukset tulee alemmas ja tulee paljon uusia toimintoja, uusia mahdollisuuksia liiketoimintaan. Tämä vaikuttaa siihen, että avaruustoiminta ja satelliitit kiertoradoilla lisääntyy. No niin kuin tuossa äsken oli puhetta, kaivostoiminta on varmasti tulevaisuutta. Siitä joudutaan jossain vaiheessa miettimään ensin varmasti kansainvälisiä säädöksiä, sen jälkeen kansallista, edellyttääkö se minkälaisia muutoksia kansalliseen lakiin. Ja tuossa edellä oli puhetta, että avaruusromua on valtavasti. Saattaa olla, että joudutaan säätämään vielä tarkempia säännöksiä avaruusromusta. Jos alkaa näyttää siltä, että romua on niin paljon, että toiminta alkaa estyä. Todennäköisesti tämä kanssa edellyttää kansainvälisiä yhteisiä pelisääntöjä, yhteisiä sitovia pelisääntöjä siinä vaiheessa. Ja active debris removal tarkoittaa, että aktiivisesti mennään sieltä hakemaan niitä erilaisin teknisin keinoin. Haetaan sieltä sitä romua pois. On erilaisia imurivisioita ja verkkoja ja muuta. Ja palvelusatelliitit on sitten satelliitteja, joiden avulla toimimaton satelliitti voidaan korjata ja silloin siitä se ei enää olekaan romua. Megakonstellaatiot vaikuttaa tähän, tai nekin joudutaan, tai niitä, ne saattaa vaikuttaa tarpeeseen muuttaa lakia. Megakonstellaatiot tarkoittaa sadoista, jopa tuhansista satelliiteista koostuvia verkostoja, jotka sitten toteuttaa jotain yhteistä tavoitetta. Hubisatelliitit on yksi kysymys, mikä voi tulla vastaan. Esimerkiksi Elon Muskin Tesla oli yksi esimerkki kyllä tästä, että pitääkö sinne avaruuteen saada lähettää mitä vaan, ihan sen takia, että kun nyt voidaan. Jos joku haluaa lähettää sinne saunan, niin mitä TEM lupaviranomaisena siihen sanoo? Saako sinne lähettää saunan? Ja avaruusturismi on varmasti sellainen asia, että jos se kansallisesti jossain vaiheessa tulee ajankohtaiseksi, niin sitä ei olla kyllä tässä laissa nyt tällä hetkellä huomioitu millään tavalla. Kuulostaa vielä niin kaukaiselta. Huolimatta siitä, että kuten näette kuvasta, niin ollaan jo kovasti menossa avaruuteen. Tämä on mun tähtihetki UK:n avaruusvirastossa. Mun vieressä on oikea astronautti pahvikuvana ja mulla on ihan oikea avaruuspuku päällä. Mutta mä päätän tämän tähän. Meillä on 10 minuuttia vielä aikaa kysymyksille.
Lisätietoja on tosiaan tuolla TEMin sivulla kohdassa avaruus tai avaruuslaki. Ja tämä on tosiaan ala, joka kehittyy koko ajan ja varmasti lainsäädäntö, joka kehittyy teknologian kehittyessä. Kiitos. Joo. Otetaan vaan yleisökysymyksen. Mä ajattelin, että mä tuon tämän mikrofonin sinne paikan päälle, mutta se ei näköjään käytännön syistä onnistu. Eli kysykää kysymys, ja mä sitten toistan sen tässä, että striimiinkin se päätyy. Eli onko sotilassatelliitit kokonaan tämän lain ulkopuolella, jossa oli vain peaceful use? No ei. Sitten itse asiassa vähän keskustellaan, että mitä se nyt tarkoittaa se peaceful, että rajoittaako se kokonaan niin kuin esimerkiksi militaaristen satelliittien käytön. Tosi monella maallahan niitä on. Ja kyllähän satelliiteilla lähtökohtaisesti on tämmöinen dualikus, että sä voit käyttää sitä tiedonvälitykseen ja navigaatioon ja niin edelleen, että niitä voidaan käyttää sotilastoiminnassa. Mutta niin kun se lähinnä kieltää niin kun semmoisen aktiivisen sodan käynnin. Niin. Eli kuka määrittää, mille radalle se, onko se turvallinen rata, minne avaruus sinne lähetetään? Siihen on laskentaohjelmistot, joista en tiedä mitään, koska olen lakimies, mutta nehän siis niin kuin laskee sen todennäköisyyden sen mukaisesti, että mitä sillä nyt on tiedossa olevaa muita satelliitteja ja muita avaruusesineitä sillä radalla nyt, mutta ja sitten kai siinä on joku todennäköisyys, että minkä verran vastaavalle radalle tulee jatkossa myös. Mutta tietenkään sitä tulevaisuuttahan ei voi tietää, mutta periaatteessa sillä, joka lähettää avaruusesineen, on vastuu siitä, ettei se nyt laita sitä sinne, niin kuin, sinne tukkosimmalle radalle sillä tavalla, että se törmää niihin, jotka siellä jo nyt on. Lisää kysymyksiä. Otetaan täältä muita välillä. Saat lähempänä, saat tästä. Joo, Kaiturimäen Juhani. Mua kiinnostaisi se, että kun sitä avaruusromua on niin paljon siellä, siis ne oli valtavia määriä noin, niin milloin se tulee vastaan, että niitä täytyy alkaa siivoamaan. Ja sitten se, että kuka on vastuussa siitä, jos 50 vuotta sitten on lähetetty joku laite sinne, ja sitten sinne tulee uusi laite ja ne törmää, niin kumpi siinä on syyllinen? Että onko tässä joku semmoinen etuisuussääntö vielä? Mä en osaa sanoa, että koska se tulee se, mutta se niinku täyttymys sille, että nyt on liikaa avaruusromua, mutta tiedossa on niinku ratoja, jotka on oikeasti jo niin hankalia, että sinne ei niinku mitään enää mahdu. Ja tietysti koko ajan, kun tätä tulee enemmän ja enemmän tätä avaruus, siis toimiviakin satelliitteja, joista osa sitten sinne jää, niin kyllähän sitä romuakin tulee sitten koko ajan enemmän. Ja sitten siellä on isoja toimimattomia satelliitteja, joista tiedetään, että jossain vaiheessa ne törmää, mikä saattaa olla siis joidenkin kymmenien vuosien kuluessa. Ja osataan arvioida, että jos se tapahtuu, niin sitten se tietty rata-alue on toimintakelvotonen sitten sen jälkeen. Mutta toki onhan se nyt iso se avaruus, että kyllähän siellä niin kuin tilaa edelleen on. Mutta niin kuin ne suosituimmat radat alkaa tulla täyteen. Ja sitten taas siihen törmäykseen,
niin kumpi siitä vastaa, niin avaruudessa se perustuu niin kuin huolimattomuuteen se vastuu. Että jos ei voida näyttää, että kumpikaan olisi ollut huolimaton. Tietysti se toimimaton satelliitti ei enää oikein voikaan olla huolimaton. Niin jos ei voi näyttää, että toinen olisi ollut huolimaton, niin sitten se tavallaan jää niin kuin molempien oma itse kannettavaksi se vahinko, mitä siellä sattuu. Mutta esimerkiksi jos saat vaikka törmäysvaroituksen, etkä vastaa siihen, ja sitten se törmää toiseen satelliittiin, niin sitä voitaisiin kyllä mun mielestä katsoa huolimattomuudeksi, jolloin se vastuu olisi sitten sulla. Arto tässä, niin mä oon tämmöinen, on ehkä URSA-jäsen, että myös tämmöinen science fiction yhdistyksen jäsen, eli vähän tämmöinen spekulaatinen, miten se, jos joku uhka tulee avaruudesta, niin mitä siihen suhtaudutaan sellaiseen. Mutta on se minkälainen uhka tahansa. Ai jos joku ukko tulee avaruudesta? Siihen ei saa koskea. Ja sitten se varmaankin pitää pelastaa suomalaisten pelastussäännösten mukaisesti. Ja palauttaa sitten omaan galaksiinsa. Mutta sinänsä ei otettu tätä nyt tässä huomioon. Moikka, Tapio Rasa. Sellaista asiaa kysyisin, että tiedätkö mitään niin kuin laittomista satelliiteista tai että miten paljon lähetetään tai miltä näyttää, tuleeko tulevaisuudessa vaikka tulevan vuosikymmenen aikana lähettää enemmän niin kuin jonkinlaisia sanotaan piraattisatelliitteja tai muuta. Mä ainakin kuullut, että on mahdollista, että järjestäytynyt rikollisuus voisi kierrättää kommunikaationsa kokonaan niin kuin kryptatun oman satelliittiverkoston kautta. Ja taisi sinänsä mahdotonta valvoa. Onko tällaisesta, pitääkö tämä paikkansa millään muotoa? Mä en tiedä, tarkoittaa se laittomille sitä, että sillä ei ole niin kuin lupaa. Vai? No siis tietysti se nyt on mahdollista. Kyllä sä voit ostaa laukaisun ja lähettää sen sinne, mutta ainakin silloin kun me selviteltiin näitä eri esimerkiksi, että rekisteröikö kaikki maat vaikkapa sotilassatelliittinsa, niin meille todettiin, että ihan sama rekisteröikö ne, että ne näkyy joka tapauksessa. Eli niin kuin tuossa oli siinä avaruusromukohdassa, että on yli 20 000 sellaista esinettä, jota pystytään valvomaan, niin sehän kattaa kaikki satelliitit. Eli periaatteessa kaikki satelliitit kyllä niin kuin mun käsittääkseni niin kuin nähdään. Että tietysti ei ehkä nyt sitten tiedetä, että kenen se on mutta, tai mihin sitä käytetään, mutta niin kuin se ei voi niin kuin olla siellä salaa avaruudessa, vaan että tiedetään kyllä, että se jossain on. Ja sen takia esimerkiksi suurin osa tai lähes kaikki maat on rekisteröineet myös niin kuin noi sotilassatelliittinsa. Joo, Maija Kaipainen tässä. Mä olisin kysynyt, sä puhut tässä äsken, että jos saat törmäysvaroituksen ja puhuit näistä rekisteröineistä ja kaikkia valvotaan, niin ketkä valvoo ja onko se joku viranomainen ja vai missä, miten se tapahtuu, missä päin maailmaa? No eri avaruustoimijoilla on omat valvontansa ja mun käsittääkseni kattavin on Yhdysvalloissa, mutta myös ESA, Euroopan avaruusjärjestö, niin kuin valvoo ja esimerkiksi toimittaa törmäys tai tietoa törmäysuhista tai sitten maahan palaavista satelliiteista tai muista avaruusesineistä, niin myös niin kuin niille maille, joille se niin kuin tarpeen, se on niin kuin mahdollisesti tulossa. Joo, kenelle, jos sattuu tämmöinen avaruusromu putoa alas ja jonkun valtion alueella ja siitä aiheutuu vahinkoa, mitäs nämä korvaukset tämmöisessä tapauksessa? Kuka, onko se sen satelliitin romun omistaja vai kuka sen korvaa? No se lähtökohta tosiaan on, että lähdetään siis siitä, että se ensisijainen kansainvälinen vastuu on sillä valtio. Ja sitten se valtio voi niinku sisäisesti nyt sitten viedä sen korvauksen sitten niinku eteenpäin sille varsinaiselle toiminnanharjoittajalle. Mutta periaatteessa lähdetään siitä, että valtio vastaa ja sitten se maa, johon se avaruusromu putosi, niin se hakee korvauksia tältä valtiolta. Ja se on sitten diplomaattinen prosessi ja itse asiassa prosessi, jolla sitä ei ole vielä koskaan niinku virallisesti käyty.
tai niin kuin, että siitä olisi mitään tämmöistä varsinaista oikeudenkäyntiä tai että neuvotteluja on, mutta ei tämmöistä virallista. Lähestyvän Ursan kevätkokouksen vuoksi joudumme lopettamaan yleisökysymykset tähän. Kiitos vielä kerran, Maija Lönnqvist.